Elelipä eräässä kylässä pikku piika, jolla oli kana. Kanan piika oli saanut palkkioksi herrasväeltä, jonka lehmiä hän oli lypsänyt ja lampaita kerinyt. Piika oli kovin ylpeä kanastaan, sillä se oli ainoa, mitä hän omisti. Kana oli kaunis, lumen valkoinen, piian mielestä paljon kauniimpi kuin kylän muut kanat. Ja mikä parasta, joka päivä se jaksoi munia, ja munat piika keräsi talteen torilla myytäväksi. Vihdoin eräänä päivänä munakori oli täyttynyt, ja piika laittautui matkaan. Kori oli painava, sillä munia oli monta kymmentä. Kevyeltä se kuitenkin tuntui, kun piika alkoi laskea, mitä munistaan maksuksi saisi. Jospa ostaisinkin rahoilla toisen kanan, piika tuumi. Kanat munisivat, ja munarahoilla voisin ostaa lisää kanoja. Nytpä taitaa tämä pikkupiika varsin äkkiä rikastua. Linnut lauloivat kauniisti, ja aamun aurinko alkoi lämmittää yhä mukavammin. Pikkupiika istahti tien viereen ruoholle ja paneutui sitten pitkäkseen. Siinäpä oli hyvä levätä ja laskeskella, mitä kaikilla rikkauksillaan tekisi. Valkoinen talo, tiileistä muurattu, rakennettaisiin kylän viereen mäen harjanteelle. Ainakin kaksi kerrosta pitäisi olla. Iso tupa ja monta makuuhuonetta. Ja talon taakse metsän reunaan tulisi koko pitäjän suurin kanava. Kanoja olisi satoja, ei vaan tuhansia. Munat hän myisi ja ostaisi aina vaan lisää kanoja. Pitäisiköhän viereen rakentaa toinen kanala ja sitten kolmas. Mutta kuka ehtisi kerätä ja myydä kaikki munat? En minä ainakaan, piika ajatteli, sillä minustahan tulee kartanon rouva, herrasväkeä. Minun pitäisi kai palkata piikoja ja renkejä, niin kuin muutkin rikkaat tekevät. Hienoja vaatteita ostaisin itselleni, pöytiä, tuoleja, kaappeja ja seinälle ripustaisin ryijyjä ja taidemaalauksia. Vieraisille voisin kutsua rovastinnan, apteekkarin ja muita merkkihenkilöitä. Puheltaisiin herraskaisia ja kahvia juotaisiin hopeisista kupeista. Lämpöiseltä ja mukavalta tuntui siinä ruoholla maatessa, ja siihen pikkupiika nukahti. Unessaan hän näki komean kaksikerroksisen valkoisen talon, ja sen takana kanahalle ja silmän kantamattomiin. Sata määrin hyöri työväkeä kartanon pihamaalla, ja kuorma-autojen loppumaton jono eteni talolle mäkeä ylös ja toinen jono mäkeä alas. Alaspäin tulevat autot veivät munia torille myytäväksi ja ylöspäin menevät meivät kanoja kartanon kanahalleihin. Aina vaan lisää kanoja. Kartanon ulko-ovessa oli kultainen nimikilpi, johon oli koukeroisin kirjaimin kaiverrettu. Rouva Tandefelt. Munakauppaneuvoksetar. Tandefelt ei kylläkään ollut pikkupiian oikea sukunimi, mutta silläkös väliä. Rikkaat voivat valita sellaisen nimen kuin haluavat, ja Tandefelt tuntui sopivan ylhäiseltä. Myös suuressa tuvassa oli palvelusväkeä työssään. Kokkeja, siivoajia ja huonepalvelijoita. Yläkerran peilisalissa rouva Tandefelt valmistautui vastaan ottamaan valtakunnan merkkihenkilöitä päivälliskutsuilleen. Tulossa oli prinssejä, kreivejä, patruunoita ja muita ylhäisiä vieraita läheltä ja kaukaa. Kaksi kampaajaa, kynsien lakkaaja, puuteroitsija ja mitä kaikkia heitä olikaan, hyörivät rouva Tandefeltin ympärillä peilisalissa.
Vuoroaan odottivat puvun sovittaja, korulippaan kantaja ja muita kamarineitoja ja huonepalvelijoita. Mutta se, mikä rouva Tandefelttiä erityisesti häiritsi, oli ulkoa kuuluva kaamea kotkotus. Kanat pitivät hirmuista meteliä, kun niitä siirrettiin kuorma-autoista kanaloiden häkkeihin. Kanoista rouva Tandefelt oli saanut niin kyllikseen, että halusi mitä pikimmin päästä niistä kokonaan eroon. Silloin peilihuoneeseen rouvan puheille tuli pieni piikatyttö, joka piteli selkäänsä ja voihki. Voi armollinen rouva, selkäni on kovasti kipeytynyt munien kantamisesta. Enkö minä voisi saada jotain kevyempää työtä? Kuinka uskallat tulla tänne vaivoinesi, rouva tuhahti. Näethän, että minulla on valtava kiire. Anteeksi, anteeksi, armollinen rouva, mutta jos annatte minulle kevyempää työtä, lupaan olla niin ahkera kuin osaan. Mene matkoihisi siitä, mitä työtä minulla olisi piialle, joka vain vaivojansa valittaa. Voi armollinen rouva, eihän minulla ole paikkaa mihin mennä eikä ruokaa syödäkseni. Armahtakaa minua pientä piikarukkaa. No olkoon, rouva vastasi. Minä annan sinulle omaksi yhden kanoistani. Ota se mukaasi ja mene. Ja muista aina, että yhdestä ainoasta kanasta minäkin, munakauppaneuvoksetar, olen aikoinani aloittanut. Piikatyttö sai kanansa ja lähti maailmalle. Mutta jo vähän matkaa kuljettuaan alkoi tyttö haaveksia, miltä tuntuisikaan olla yhtä rikas kuin rouva Tandefelt. Tyttö istahti tien viereen ja laittautui pitkäkseen. Hän haaveili suuresta talosta, jossa olisi ainakin 3 tai 4 kerrosta. Ja palvelusväkeä hän tarvitsisi 2 verroin enemmän kuin rouva Tandefeltillä oli. Talossa hän voisi ottaa vastaan eri maiden kuninkaallisia. Mutta tavallista rahvasta hän ei sietäisi silmissään. Mutta kun piikatyttö nukahti, hän näki hirveän painajaisunen. Kun hän oli viemässä munia torille myytäväksi, hän kompastui puun oksaan ja kaatui. Siinä rytäkässä kaikki munat räsähtivät rikki ja haaveet rikastumisesta olivat tipotiessään. Piikatyttö heräsi painajaisunestaan ja vilkuili hämmästyneenä ympärilleen. Mutta voi kauhistus, nyt kanakin oli karannut. Mutta kanan sijasta pikkupiika löysi vierestään korin, joka oli täynnä kauniita valkoisia munia, ja niitä oli korissa 10. Taitaapa tämä satu nyt päättyä aika sekavasti, mutta kuuntele se uudelleen. Ehkä sitten keksit, mitä todella tapahtui.